näin liikkeellä poikien 15 vuotisteiden toinen erä. Erittäin hienosti vetää Espoon tappiot. Ja vaihtokin on kohtuullinen. Lappeenranta siellä vaihdossa. Hivenen ongelmia. Espoo kuitenkin vetää hienosti. Vantaan Salma tulee vielä paremmin. Kyllä Vantaa johtaa, kun tullaan tähän. Espoo siinä ihan tuntumassa. Vantaa menee kyllä suoraan jatkoon. Kyllä Oula Mattila pitää joukkueen ykkösenä. Kyllä Vantaan Salmat, Espoon tappiot. Sitten Oulun pyrintö.